Sä asut Kivistössä, kuinka kauan sä oot asunut täällä? Mä asuin täällä lapsuuteni, eli sinne suurin piirtein 17-vuotiaaksi asti, jonka jälkeen mä muutin opiskelemaan muualle, mutta vanhemmat asuu edelleen täällä, että sillä lailla on kytköksiä tänne. Sä osaat varmaan sitten sanoa myös siitä, että millä tavalla Kivistö on muuttunut tässä vuosina. Kivistöön on rakennettu ihan hirveän paljon lisää taloja ja väkimäärä on lisääntynyt ihan hirmuisesti. Ennen vanhaan tämä oli semmoinen kylä, jossa kaikki tunsi toinen toisensa, mutta nyt alkaa jo olemaan väkeä niin paljon, että tulee jo tuntemattomiakin vastaan. No, nyt kun kirkko viettää 50-vuotisjuhlaa, niin haluaisitko sä kertoa jonkun semmoisen mielenpainuvimman muistosta tästä kirkosta? Mielenpainuvin muisto on ehkä silloin, kun itse on käynyt täällä tyttökerhossa ja pianotunteja järjestettiin täällä Kivistön kirkolla silloin, kun minä olin pieni. Niin ne on jääneet ehkä parhaiten mieleen tyttökerho päällimmäisenä. Joo. Mitä siellä tehtiin? Siellä askarreltiin, leikittiin, laulettiin. Mitä nykypäivänäkin varmaan kerhossa tehdään. No, mitä kaikkea Kivistön kirkolla tapahtuu nykyään? Nykyään tämä Kivistön kirkko on enemmän tämmöinen perheiden kirkko. Toki täällä on jumalanpalveluksia niin kuin muissakin toimipisteissä ja muuta toimintaa, kerhotoimintaa, mutta itse tunnen ehkä parhaiten tämän perheille suunnatun toiminnan. Eli perheiden aamupäivät on nyt tulleet kuvioihin ja sitten meillä tietysti on perinteiset päiväkerhot ja muut tällaiset toiminnat, iltapäiväkerhot ja muut. Ja aika paljon sitten tämmöisiä perheille suunnattuja tapahtumia yritetään tänne lanseerata, tosin vähän vaihtelevalla menestyksellä. Ja Kivistön kirkossa on parasta? Kivistön kirkossa on parasta ehkä tämä luonnonläheisyys. Täällä luonto on läsnä ja on semmoiset sopivan pienet puitteet. Ei tunnu liian isolta. On ihmisen kokosta. Kiitoksia. Kiitos.